Eli tuftaushommasta on nyt kyse. Eli tuftaamisessa tarvitaan tämmönen kehikko. Tämä on kotitekoinen, mutta tämmöistä myös saa sitten Toikaltakin ostettua. Ja minä käytän tässä pohjana tämmöistä frotee-pyyhettä, niin se vähän pehemittää, niin se on mukavampi kädelle tehdä sitten. Sitten tässä tuftauskehikossa pitää olla näitä nauloja, joihin se tuftaustyö pannaan kiinni. Toikalta on myös ostettu tätä kangasta. Tämä on ihan tähän tuftaamiseen tehtyä tämmöistä tuftauskangasta, joka on tämmöistä ohutta läpikuultavaa. Ja tämä tuftauksen periaatteenahan on se, että me täältä päällypuolelta tuftataan ja se kuva muodostuu sitten niin kuin tänne toiselle puolelle. Ja tämä tuftaus, minä olen tätä jo monta kertaa ottanut ja laittanut pois. Ja tätä voi aina niin kuin siirtää paikasta toiseen, kun työ eteneepi. Ja tässä voi tehdä minkä kokoista vaan, että aina vaan siirtää tätä kangasta eteenpäin ja sinne päin, mihin on menossa tekemään tai yleensä tekeepiä. Tämä kangas laitetaan näihin nauloihin kiinni, sillain kevyesti kirjalle, mutta ei niin kirjalle kuin niin sanottu rummun kieli. Eli minähän kiristin ensin niin poikittain tämän kankaan ja sitten pittuussuunnassa. Ja täällä on näitä langanpäitä, joita me aina sitten siirrellään eestä pois, kun tuftataan. Tuftaamisessa myös tarvitaan tämmöinen tuftauslaite, joka liikkuu näin. Ja tässä on tämä tuftausneula. Ja sitten me tarvitaan tämmöinen pieni apuväline, jolla me saadaan sitten tämä lanka tähän tuftauslaitteeseen. Ja tätä tuftauslaitteessa voidaan käyttää kaikkia kotona löytyviä lankoja. Ja paksuudella ei ole mitään merkitystä muuta kuin se, että se lanka menee tästä laitteesta läpitte. Ja niin paksua voi käyttää, kun menee tästä läpitte. Ja ohuitakin voi käyttää, ja niin kuin mulla on tämmöistä niin sanottua säijelankaa, eli tässä on tämmöistä niin ohutta niin kuin ompelukoneen lanka, niin monta säijettä sitten yhdessä. Ja voidaan myös käyttää eri värejä. Niin kuin minä olen edellisiä töitä tuftannut, niin olen käyttänyt monen väristä. Ja onko mulla ollut 5-6 eri säijettä, niin kuin esimerkiksi 7 veljeslankojakin, niin ne on aivan erinomaisia kans tässä tuftaamisessa, nämä 7 veljeksen langat. Ja sitten minä pistän tämän neulan, painan tänne reunasta ja alan näin hiljolleen lipsuttelleen eteenpäin. Ja mulla täällä kädessä kulkee näin kevyesti tämä lanka, niin se menee tänne. Ja tehdään aina edellisen lipsuttelun jälkeen, missä tuo edellinen kuvio on niinkö. Ja sitten kun tullaan päähän, niin vaan pyöräytetään tämä kone ja annetaan neulan olla tuolla maassa. Ja jatketaan taas matkaa tähän seuraavaan viereen ihan näin. Ja sitten, jos huomaakin, että upsista minä tein väärin tai väärään kohtaan väärällä langalla, niin vejetään tätä neulaa tästä näin sievästi ylös. Ja sitten tällainen vejetään, niin tämä purkautuu tästä pois. Ja me voidaan kiristää tämä uudelleen. Tai sitten katkaista lanka. Ja